Se on niin uuden levyltä miellyttävä viisi. Täällä on sellainen neitokainen kuin Johanna Uitto. Aha. Savikyläntie 5261 Kerro nyt vielä kuppikokoja. Joo. Joo, kuppikokoja. Kauhajoki. Okei, mutta pitäisikö Sami lähteä vähän ottaa pikku contact soon? Niin Johanna, soitetaan. He, jotka eivät tunnista Vesa Sakaria näin luonnossa, niin hän vaikuttaa Klamydia-nimisessä orkesterissa. Tuossa on sulle kuule nämä tulevat kysymykset, että voit Johannaa sit piinata ja laittaa penkkiin oikein kunnolla. Minä olenkin varsinainen piinaaja. Mut hei Vesa, kerro mulle, kun teidän nimi on nyt jo myytti, siitä ei keskustella sen enempää, mutta siis onko teillä nyt jotain henkilökohtaista erittäin vahvaa kokemusta sukupuolitaudeista, kun te viljelette niitä ympäriinsä noin ainakin lyyrisesti? Voi, kun te toimittajan retaleet, että jaksatte aina tuota tentata. Mitähän mä nyt tohon sanoisin? En mä kysynyt, mistä tulee Klamydia-nimi, mä kysyin vaan, että miksi helkkarissa te... Niin, joo. Siis, niin? Onko sulla joku sukupuolitauti tällä hetkellä? Ei. Ei? Ei. No hyvä. Valitan. Onko ikinä ollut? Eikö ollut suuri pettymys? Ei se ollut itse asiassa parempi. Onko ikinä ollut? No se nyt on suuri salaisuus. Sitten itse asiassa on tällaisen henkilöintimiteetin rikkomista, kun se muuta tollaista tenttaa. En mä tiedä, mun mielestä kaikki on mahdollista suorassa lähetyksessä vai? No niin, ainakin sanoissa sekoaminen. Tuolla Mietaan nuorisotalolla, kun oltiin Listalärvi-osakilpailussa, niin siellä oli näillä nuorilla ihmisillä mahdollisuus valita mikä tahansa bändi, josta ne puhuu minuutin. Ja varmaan puolet valitsi Klamydian. Joo, no sepä on oikein mukavaa. Sukseva suosio siellä, mutta onko vielä paikkoja, mihin te voitte mennä niin, että kukaan ei tiedä, mistä bändistä on kysymys? No, kyllä mä veikkaan, että Suomessa kyllä kaikki tietää. En tiedä sitten, onko negatiivisessa tai positiivisessa mielessä, mutta varmaan suurimmaksi osaksi ihmiset kyllä tietää, että klamydia on muutakin kuin sukupuolitauti. Mutta siitä niin kuin sanottu, niin en tiedä sitten, tykkääkö ne vai eikö tykkää. Että varmasti ollaan, voin sanoa, että ollaan ihan tunnettuja joka paikassa, mutta siitä on sitten eri mieltä, että tykätäänkö vai eikö tykätä. Mutta Vesa, te näytätte paljon pehmommilta, mitä jotenkin minkälaisen kuvan teistä on saanut. Mä odottelin jotain exploitin potenssiin tuhat olevaa rankkaa, jotain aggressiota, jota kumpua. Että ei se ootte ihan tuollaisia lässyköitä. Lässyköitä? Okei. Parempi olla lässykkä kuin kovissa. Se on ihan totta. Tippurikvartetti-levy on ulkona ja se on myös tällä Suomen virallisella listalla. Onko siinä nyt sit kiteytynyt koko Klamydian olemus? No näinkin voi sanoa. Mä oon ainakin itse henkilökohtaisesti erittäin tyytyväinen tohon levyyn. Jälleen kerran taas tätä saatanaa samaa mainospaska. Ei sun tarvitse mainostaa sitä, kerro vaan miten se nyt esimerkiksi jotenkin on sun no ei, kun mä oon siihen henkilökohtaisesti tyytyväinen sen takia, koska siinä on huomattavasti paremmat soundit kuin aikaisemmilla levyillä lukuun ottamatta Huipulla tuulee sinkku, joka on tehty samassa studiossa kuin tämä Tippurikvartetti-levy. No mut semmoista. Pitäisikö meidän haastaa ton Johannan kanssa, joka toivon mukaan olisi teillä linjoilla? Niin. Hei Johanna. No moi. No moi. Mitäs Johanna? No mitäs tässä mitään erikoista? No hyvä. Laitetaanko eka kysymys? Täällä on näitä kysymyksiä sulle. Are you ready? Yes. No niin, sieltähän tulee oikein ulkomaankielinen vastaus, kun tämä menee paremmin kuin hyvin. Elikkä, ensimmäinen kysymys. Mistä kaupungista on kotoisin Yö-yhtye? Eikö se ole Porista? No on. Loistavaa, Johanna. Sulle lähtee pikapostina Demolition 23 bändin paita. Se on se Mike Monroe. Kateeksi muuten käy, mäkin tahtoisin. Siinä on Mike Monroe ja... Kaiken maailman tyyppejä. Ja Nasty Suicide nykyään. No niin, seuraava kysymys. Joo, minkä Stingin biisin Tapani Kansa on levyttänyt uusimmalla Kultaniitty-levyllään? Annappa palaa. No sen kultaniityt. No mut mitä se on englanniksi? The Fields of Gold. Aivan oikein, Johanna! Sä olet loistava, koska sä osaat noin englantia, osaat myös ehkä japania. Tässä on japanilainen versio Demolition 23 levystä, Sinne Man. Kyllä sitä englanniksi lauletaan kansiteksti. Niin, mutta Taas muuten kateeksi käy. Lukaseppas Vesa muuten tosta, mitä Mike Monroe on englanniksi. Näin on. Heti rupesi tekemään mieli riisiä. Otetaanko kolmas ja viimeinen kysymys? Joo, kolmas ja viimeinen kysymys. Eli mistä bändistä ovat tuttuja miehet Jimmy Page ja Robert Plant? Siitä Zeppelin. Aivan oikein! Miten sinä voit tietää kaikkiin kysymyksiin oikean vastauksen? Ja viimeisenä palkintona lähtee listakassi, johon pakkaamme T-paidan sekä CD-levyn. Johanna, sä olet hyvä. Kysy jotain Vesalta. En keksy mitään. Et keksi mitään? En mä keksy mitään.
No ei sun ole pakko kysyä, sä voit vaan ajatella sitä. Se ehkä tuntee sen jotenkin meditatiivisesti itsessään. Meditatiivisesti, olipa hieno sana. Wow. Onnea Johannalle hirveästi Joo. sinne Kauhajokeen. Ja pidä huolta itsestäsi. Okei, moi moi. Muuten hei. Ota tämä korvasta nyt kun nyt lähdet pois. Niina viemään Vesaa, niin kysy siltä, kun ne on mukana myös tuolla Yön uudella levyllä, tää Klamydia. Ne laulaa siellä. Kysy siltä siitä, mä menen pois. No kun toi Sami sanoi, että te olette mukana myös tuolla Yön sä vai pidänkö uudella... No pidä sä vaan. Mä pidän. Että te olette mukana myös tuolla Yön uudella levyllä, tää Klamydia. Niin mitä sä siihen sanot? No mitäs, siinä oli kiva laulaa, kun oli vielä tämä vanha veterani Pellekin itse mukana ja mitäs sitä sen kummempaa. Hyvä meininki. Sami, näin se sano, mutta olkaa hyvä, siitä vaan. Kiitoksia. Sä oot siellä, mä oon täällä, rikonut pohjia takkansa päällä. Melkein kaikki on tallella, vissiin kaikki on paikalla. Mutta missä on Marko? Missä on Marko? Ei lepakossa eikä tavalla, eikä ainakaan lavalla. Marko! Missä on Marko? Hädissä mietitään, edes takaisin rintäillä. Jostain kuuluu vikinä, ei oo kiire mihinä. No onko se Marko? No missä on Marko? Ei lepakossa eikä tavalla, eikä ainakaan etänä lavalla. Marko! Missä on Marko? Mutta missä on Marko? Missä on Marko? Ei lepakossa eikä tavalla, eikä ainakaan etänä lavalla. Marko! Missä on Marko?